koskaan ulkopuolinen olo tai muurahaisilla? Vai onko tämä tunne ihmisen luomaa silmänlumetta? Päänsisäinen harha. Miten sitä voikin olla niin lähellä, mutta samalla niin kaukana? Sama maa, sama planeetta. Meillä on yhteys. Milloin se yhteys pääsi katkeamaan? Miten me voidaan jakaa yhteinen ympäristö, mutta silti elää täysin eri maailmassa? Universumien ja valovuosien päässä toisistaan. Miksi me paetaan? Ja mitä me paetaan? Kukaan ei halua joutua ulkopuolelle. Se merkitsee alkukantaisten vaistojen mukaan kuolemaa. Me siis vältetään ulkopuolisuutta viimeisen saakka. Uskallatko oikeasti tulla lähelle? Uskallatko hetkeksi astua mun maailmaan?